Seiso jalat lantion levyisessä haara-asennossa. Sisään hengitys ja kasvot pituutta. Uloshengityksellä taivuta ylävartalosi kohti lattiaa. Kohdista polvet, jos tarvitsee. Mutta pyri kuitenkin ottamaan etusormella ja keskisormella kiinni isovarpaasta. Ja pidä pää ylhäällä, sisäänhengitys ja uloshengityksellä pyri painamaan otsa kohti polvia. Koukista jalkoja, jos tarvitsee. Mutta pyri kuitenkin suoristamaan niitä. Ota muutama syvä sisäänhengitys ja uloshengitys täällä. Sisäänhengitys ja nosta katse ylös. Uloshengitys ja laita kämmenet varpaidesi alle. Ja paina varpailla kämmeniä. Sisäänhengitys. Koukista taas polvet, jos tarvitsee, mutta kuitenkin lähde suoristamaan jalkoja ja painamaan päätä kohti polvia. Hengitä rauhallisesti omaan tahtiin. Ja sisäänhengityksellä tuo pää ylös. Ota kädet pois varpaiden alta. Tuo kädet lantiolle ja tuo kroppa suoraksi ylös perusasentoon. Hengittää. Seuraavaksi tuo oikea jalka osoittamaan kohti oikeaa seinää ja käännä vasenta jalkaa pieneen sisäkiertoon. Pidä kuitenkin lantio suorassa, kädet nousevat sivuille ja lähde työntämään vasenta lantiota kohti vasenta seinää ja taivuttamaan alas. Triangeli asentoon. Kätesi voi levätä myös yläreidelläsi tai pohkealla tai tulla kokonaan kohti varpaita. Tunne venytys täällä. Katse voi olla lattiassa, mutta pyri kuitenkin loppujen lopuksi kääntämään se kohti vasenta kättäsi. Sisäänhengitys, uloshengitys. Ja tuo itsesi ylös ja vaihda nyt jalkojen asentoa. Lähde työntämään oikeaa lantiota oikeaa seinää kohden ja taipumaan kohti lattiaa. Voit jälleen katsoa alas tai eteenpäin, mutta pyri kääntämään pääsi kohti oikeaa. Ja palaa ylös, askella takaisin maton etuosaan perusasentoon. Ja valmistaudu nyt ottamaan hieman leveämpi askel kuin äsken. Käännä jalat taas samalla tavalla kuin äskeisessä triangeliasennossa. Ja kuitenkin jalat ovat leveämmällä. Ja taivuta oikeaa polvea alas. Kun olet löytänyt hyvän asennon, voit levätä oikean kätesi oikean polven reiden päällä
Vasemman käden pääsi ylitse. Ja pitää sen tässä. Mutta jos haluat vielä asentoa vielä hieman pidemmälle, tuo oikea käsi alas matolle. Ja vasen käsi jälleen ylös. Pidä asento ja hengitä rauhallisesti omassa tahdissasi. Nouse ylös, katso oikeaa kättä ja suorista oikea jalka. Käännä nyt jalat vastakkaiseen suuntaan ja ala koukistamaan vasenta jalkaa. Kun olet löytänyt sopivan asennon, ala laskeutumaan vasenta polvea kohden. Jälleen kätesi voi levätä reidelläsi. Oikea käsi tulee ylös. Tai voit viedä asennon loppuun asti, eli vasen käsi tulee lattiaan. Ja katse kohti oikeaa kättä. Nouse ylös, suorista jalat, käänne eteenpäin ja siirry maton etuosaan. Sisäänhengitys ja uloshengitys. Hengitä rauhassa ja valmistaudu jälleen ottamaan leveä haara-asento. Jos olet todella pitkä, sitä leveämpi asento, mutta jos olet lyhyt asento, se saattaa olla hieman kapeampi. Hengitä sisään, nosta kädet sivuille, katse ylös, tuo kädet lantiolle ja lähde taivuttamaan eteenpäin kohti lattiaa. Tuo kädet matolle ja ala painamaan päätä eteenpäin. Tavoitteena on painaa pää mattoon, mutta sen ei ole pakko tapahtua vielä. Jatka kuitenkin taivuttamista. Hengitä rauhassa. Sisäänhengitys, tuo katse ylös, uloshengitys ja tuo kädet taas sivuille ja vartalo ylös suoraan. Tuo kädet nyt lantiolle ja tee sama uudestaan, mutta pidä kädet lantiolla koko ajan ja taivuta eteenpäin. Älä lopeta hengittämistä. Tässäkin asennossa pää joskus koskettaa lattiaa. Sisäänhengitys ja tuo itsesi ylös. Kädet siirtyvät sivuille ja nyt risti sormesi selkäsi takana. Näin. Ja käännä vielä kämmenet ympäri. Eli aloitusasento kädet selkäsi takana tulevat olemaan näin. Ja käännä ne ympäri. Pyörätä hartiat taakse. Käännä kädet. Ja lähde taivuttamaan ilovartaloa eteenpäin. Anna painovoiman tuoda sormiasi kohti lattiaa. Seuraavalla sisäänhengityksellä tuo taas ylävartalo suoraksi ylös eteen.
Hengitä. Kädet sivuille ja kädet lantiolle. Lähde taas vielä kerran taivuttamaan ylävartaloasi kohti lattiaa. Ja tuon nyt kädet joko lepäämään jaloillesi tai vie ne etusormi keskisormi otteella isovarpaan ympäri. Ja jälleen pyri painamaan pää kohti lattiaa. Jonain päivänä se onnistuu. Seuraavalla sisäänhengityksellä katse ylös ja tuo itsesi koko matkalta ylös. Kädet sivuille ja käy takaisin maton etuosaan. Hengitä syvään sisään ja ulos. Ja olemme valmiita.